olen aina miettinyt, et mikä ois se ultimate testi, millä mitattais, kuka mä oon ihmisenä. No se ois, jos mä voittaisin lotossa ihan sikana rahaa, kun raha on valtaa. Mä olen aina miettinyt, et jos ois Jumala, joka haluis testata, kuka mä oon sielultani tuolla syvällä, niin se antais mun voittaa lotossa, niin mulla ois sikana rahaa ja rahan valtaa. Se ultimate testi, joka mittais, kuka mä oon ihmisenä. Mä kiinnostais oikeesti, mitä mä tekisin, jos mulla olisi rahaa, sikana rahaa. Mikä mua motivois, mitä mä valitsisin, mikä mua ajais, mitä mä tekisin, jos mulla olisi rahaa, jos mulla olisi rahaa, jos mulla olisi valtaa. Mikä mun sisältä kumpuais, mikä veis mua eteenpäin, mitä kohde mun käsi ulottuisi. Minkä mä näkisin tärkeänä. Jos mulla olisi rahaa. Jos mulla olisi rahaa. Kuka mä olisin? Be seen.